Suihke varmistaa imeytymisen. Tutkitusti parempi. Mites Mikko, tanssia palautuu? Ymmärrän, että treeni on kovaa ja sitä on paljon. No, tanssia palautuu tietysti venyttelemällä ja sitten nesteytys on tosi tärkeä myöskin. Eli tarpeeksi nestettä ja sitten lepoa. Sitten meillä on mahdollisuus käyttää tämmöisiä magnesiumspreitä. Tämä on nyt uutuus ja tämä on tosi hyvä. Eli tässä on lämmittävä, jota herra ei ehkä välttämättä juuri nyt tarvi siellä. Ja sitten meillä on tämmöinen palauttava, joka on tosi hyvä. Eli siinä on se palauttaa suorituksen jälkeen, rentouttaa. Mä käytän illalla tai pitkän päivän jälkeen, kun mä opetan ja treenaan, niin mulla on lihakset kipeänä, niin käytän, että saa palautettua ja rentoutettua ja sitten pystyy taas seuraavana päivänä niin kuin täysillä vetämään. Auttaako toi hei ruhjeisiin ja mustelmiin ja semmoiseen? Semmoiseen se ei ole vaan, mutta myöskin nivelongelmiin ja tämmöisiin kipuihin, mitä monella on, niin se on tosi hyvä niihin. Ja sillä se palauttaa lihasta? Palauttaa lihasta ja se menee suoraan sieltä, eli silloin ei tarvitse odotella sitä magnesiumin mahdollista sisäisesti vaikutusta, vaan se menee suoraan lihaksi ja sitten hierot sitä vähän siihen. Niin, just noin. Onko tämä vähän niin kuin tiikerin balsami? No vähän niin kuin, mutta paljon tehokkaampaa. Onko? Ja tieteellisesti niin kuin tutkitumpaa. Onko se huomannut itse se? Olen todellakin, joo. Se on ollut tosi hyvä. Mahtavaa. Suihke varmistaa imeytymisen. Tutkitusti parempi.